No yleensä kivusta huutaa. Kyllä. Vittu, kun otti niin saatanan kipiää, koko päivä ollut yhtä helvettiä. No onneksi pääsee nyt rentoutumaan. Ai jaa. No ainakin toi on mukaan. Vittu! Ai okei, okay, tää on tällainen peli. Mikä on rentoutuminen tän porukan? Näköjään mä muistin vähän väärin asiat. Kimi tekee klerikin ja Rihe Wizardi. Tekee Fireball. No niin, se ainakin kehuu laittavansa itsensä Wizardiksi. Se olisikin aika monen jekku, pistää jotakin muuta. Ääkuu. How to turntables. Oh my. Haha, halfling maagi. Aha. Mä teen druid. Okei. Okay. Noo. Karhu jäbä. Tää on jo kolmas druidi, minkä sä teet. Okei, okay, eli... Ei mitte. Leitte! En pelaa saa! Vittu! No joo joo! Haltas neljä! Jee! Noniin, mun visari tulee olemaan fyysisesti aivan helvetin heikko. Oikein! No, eli jos mä heitän sut vihollista kohti. Mä kuolen siinä samalla. Mutta mä voin räjähtää tyylikkäästi. Aivan. Sudden explosions! Exactly. Mä pidän tuon mieles. Oh god. Ehkä mä pistän pari constitution pointtia. Eikö luontoa anna periaan? Tää menee liian pelottavaksi.
mä kuolen vielä nuorena. Osittain ottaa karismaa, että mä voisin olla vähän kiusan kappale myös. Karismaattinen kusipää. Ei vittu. Vaikea vihata henkilöä, josta tykkää. Nimenomaan. Ei vittu, toi on kyllä niin paras tyyppi, en mä kyllä tota vittu. Mut vittu, kun se jatkuvasti vie mun kullan ja luutin. Satana aivan paskaa vittu. Intelligens on se 10 ja wisdomia... No wisdomia ja karisma on 16. Tää sitten puhut meitä kaikista paskasta eroa, jos joudut taas, jos jami menee nyysimään jotain väärin. Hei, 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 nyt ei heitetä heti tuvallasta. Sähän voi, tässä, sähän voit riheä sit tota vaihella niitä spellejä. Joo, niinku. Mä oon sen verran pelannut tätä. Okei, okay, anteeks. Ei mitään hätää, mä arvostan apuja. I'm sorry, ei ole tarkoitus olla tyly. Wee! Mä en ole koskaan eläseen kuullut noin aitoa itkua. Wee! Klik klik! Wee! Oh god. Se oli tentakelinaama se. Se oli kyllä. Se oli hyvin nopee. Se ei kauan kestänyt näytellä. Se oli vaan silleen jaha ja pois. Sori, mä luen näitä mun skillejä, mitä ne mikäkin tekee. Juu, mä heitän noppaa täällä. Intelligence, jäi! Oh wow, tää nopan heitto on kyllä hienon näköistä. Ei saatana. Paska. Hello! Pimeydestä kuuluu. Minä menin koskemaan altaaseen, se oli virhe. Mikä toi ilme on? Harder, that's a thing! Siel! Sitten block! Vieläkö syntyy? Puppist! Puppist! Elääks tää enää? Näähän ne lapsetkin tehdään. Nimenomaan. Syönnetään kätsisä ja joink! Oi, no? Hieno. Joskus ennenkin pyöritelly. Raputtelen henkseliä vielä kun voin. Sormeta sitä. Oh yeah. Creature seems unaware of your. Get in there. It relaxes. Get in deep. My finger goes deep into the brain. Oh no. I have drawn enough hand that over this is going. Our freedom is ours, oh yeah. Friend! Oh yeah! Can I run away? I don't want this. Listening. Onko tää hirveen näköinen? Something behind your eyes seizes in recognition. We must get to the helm! Kippu vähän kaduttaa. The helm, we are needed! Alright, let's go! To the helm we go! We are going to... Do you know the way? Arvi näin. Se on hieno. Newborn! Are you sure about that? Tulepas, aivokaveri. Ensimmäinen kerros. Näistä ne olis vaatteet. Never wanted the easy path. Ai, sä oot ottanut jo kipiä jostain. Mä räjätin sen perhanan parasiittikaivu tai mikä olikaan. Ensiksi mä onnistuneesti tutkeen mikä se on. Sitten mä koskin sitä sen räjähtin naamalle. Noni. Oikein räjähti naamalle. Joo, siis siitä tuli oikein komia räjähdys. Uff. Tämä on väärin. Breathe deep. Ei oo tarpeeksi strengthiä hypät. Ensimmäinen rotkopelis. Mä vittu kuolen jo Faltamake, kun mä hypsän paikallaan. Voi paska, ei tästä pääse. Sori jätkä, tää peli loppu mun osalta tähän. Ei mitään hätää, mä heitän sen. Toss mei! Mä kuolen tuolla Faltamake siinä kohtaa. Ei sä hane tiedä kuinka kauas mä voin sut juontaa! Älä tee sitä. Joo en. Älä nyt vaan sano, että tää crashaa.
Hyvä ei crashannu, nyt se oli vaan Battle. Battle Elko Mansen! Hei, ämpäri! Hei, mikä? Sanoiko se ämpäri? Joo, mulla olisi ämpäri. Moda se ämpärille. Laita sen päähän. Laitaako? What does this do? Huppist. No hups. Jos jollain on helvetin hyvä arkana. Tai sitä auki. Mulla on arkana. Katsotaanpas, mä oon dialogissa tällä hetkellä. Joo, mäkin oon jumissa tässä konsolidialogissa. Saa se ilman arkanakin auki, pitää vaan toi avain tosta saa. Niin, saa, mutta... You know, checks. Are fun. Warding ne on kyllä hauskaa, joo. Varsinkin feilaaminen. Yep. That's what I'm going. Keep trying! Yeah. There's got to be something that'll open this! No! Wait! Siellä on ihminen sisällä! The console appears dormant. Tätkin vähän lonkeroita. Arkanen vaihtoehto. Mä tykkään tuossa, kun mä näen Kimin tuolla taustalla juoksemassa. Ihana. Noin. Jaa, Niko aukas se ihan vaan mellavissa. Enkä aukassu. Ai. Siihen se aukas. Tuliko arkana? Wizardi. Ah, okei. Okay. Never mind. Pikkuvikoja. Melkein sama asia. Don't waste a step. Sä vissiin osaa paljon enemmän asioita kuin minä, niin... Eikö kukaan puhu tolle ollenkaan? En mä halua jutella ihmisille, se on sosiaalista kanssakäymistä. Vittu jää siihen, huor! Mä oon asosiaalinen demoni. Mä en juttele ihmisille. We need to get out of here. Halutaanko me tappaa nää vai ennenkö me eteenpäin? No mä ainakin etenen pikkuhiljaa. Aa, se selvä. Näitä pikkusia voi tappaa. No mä he... Mä... Tapetan ja edetän. Ei tää kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Joo, sä näin, mä toteutat se. Mä yritän parhaani. Ignis! Mikä ihmeen tentakkeli se on? Se on... Se on divine! Tentikul. Ah, okei. Okay. Se on tentikul. Tentikuls? Tentikuls? Tiedäthän sä semmois pitkä menee insi... Insi... Butthole. Ah, ne hyvänlaatuiset. No en mä nyt oikein hyvänlaatuisesti tiedä, mutta aika lähellä. Joo, se hieroo siinä matkalla sopi just. Jep. Siipaa suolista myös. Asioita, joita voi sanoa kotona ja hautajaissa. Isi ei. We might have a trouble. Pikku vikoja. No, se hei sun takana sitten. Mä tiedän. Pikku vikoja, pizza! Mä tiedän, mikä tää tilanne on. Kattopas dashia tullu. Oh-oh. Hei, Rihe. Tämä on se hetki, kun Rehe lähtee juoksemaan. No! Mä olen liian nuori täällä se. Sanoo, kun heittää Steel Touch. Mä olen liian nuo. No rar. Hetkinen. Mikä ihmeen 12-vuotias turri tää voi kärme on, kun sanoo tollaseen rapen. Rauvraks de. Graa. What is that? I said love you in dinosaur. Aaaaah. Hui! Mä pystyt siihen! You can do it! Me uskotaan suhun. Noi liskoihmiset olis siinä mielessä ihan hienoja niinku pelata, mutta kun ne näyttää saatana niin oksettavien rumilta. Mulla on toinen ongelma niitten kanssa. Mä pelkään, että ne syö mun työn aikana. Aivan. Se on vähän isompi huolenaihe kuin rumuus. Jätkät, hei, ei teillä sattuisi olemaan ylimääräistä laskuvarjoa. Mä tarttisin semmosen nyt! Kuis? En mä tiedä, vähän semmonen olo. Oi, kyllä! Otiko vähän liikaa? Pitää napata lakana. He sells seashells on seashore. Kyllä nyt irvistää!
Ai saatana! Kolahti. Ei vittu, Napoleon pyörii saatana kuin pulkka elimessä. Niin kuin joku roikottais mun jalasta vittu. Päästä mut alas vittu. Kimi napannu sua nilkoista kiinni. Jos Niko olis ottanut jalasta kiinni, niin mä olisin lyönyt pääni. Sen takia mä sanoinkin Kimi. Joo, kaikista korkein tyyppivis. Kyllä. Ei kun sä, sun pitäis olla pisi. Ei kun hei, kappas joo, totta. Mutta mulla on alhainen strengthi, sä tippuit joka tapauksessa siinä kohtaa. Odota, mä otan sun kiinni ja kenkä pois jalasta. No, no mun strengthi on 11 tämä nyt. Mulla on 8. Mä jaksan nostaa itteni, se on siinä. Never wanted the easy part. Jaksan hyvä, kantaa oman elopainoni. Juuri ja juuri. Liikuttaa jalkoja. Thieves tooli. Daughter of Darkness. Hassua, mä en muista lisääntyneen. Moving ahead. Ai ai ai. No mut, nää on näitä yllätysmuksuja, katsotaan. Hassua, mä luulin olevan neitsyt. Ei vittu, Kale! Niinhän sä luulet. Voi ei. Mä en haluu tietää, mitä on tapahtunut yön aikana. Ladattu asetta on käytetty hyväksi. Oi ei. Se ei ollut kuolla sun suupielessä. Oh god. Hyvä, wow. Hyvä Napoloni, sä pystyt siihen. En pysty, mä oon kympillä huonompi. Ai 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 ai. Varo, mä yritän uudestaan. Seems enough. Hirveä vessajono, saatana, ovi auki. No nyt mä onnistun. Nice! 2-3 vastaan 20. Kupahan vaan, pojat. Aha! Hei, congrats! Ules lunaa, sä vet mun tuoli. Really? Hei! Mitäs tää on? What's this? Oh god, no. Siihen ei oli saanut koskeen. Anteeks, mä näin haudan. Mä ajattelin luuttaa sen. Jotenkäs, mikä se suunnitelma nyt? Karkuu ja vitusti. No, joku laski mut saatana tähän makaamaan, niin mä en pääse liikkumaan. Kohta räjähtää. Räjähtää. No mä voin tämä turn based laittaa pois päältä et, ja toinen juosta. Hetkinen, räjähtää. Mitä? No, kohta. Ihan samaa, mutta naputtakaa tonne isolle ovelle, minne jami on menossa. No. Oh god, no please. Toi vastas kysymykseen. Kimi saa näköjään leveli. Joo. Jaa, en ehtinyt olla. No sehän oli hei hauska huone. Meillä on uudessa. Toivottavasti sait arkusta pitää etsiä. No siis mä sain itseasiassa stackerin, kuka haluaa? Mä oon jo. Jees, siellä pikku napoleonilla. Pieni napoleon. Niin. Jättäks sitten kukaan heavy armorin? Ei. En. Ehkä mä vaan siirryn teidän mukana. Enkä yritä improvisoida mitään. Ei mitään, kyllä sä saat tehdä mitä sä haluat, se vaan että se sattuu välillä. Mä tapata vielä meidän kaikki huonolla tuurilla. Toi oli yksi paikka missä sä olisit voinut tapattaa meidät kaikki, mutta onneks vain yksi kuoli. Onneks vain yksi kuoli. Ai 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 ai. Torri päivän riheille. Vittu sun. Vittu, suddenly explosions! Yes.
Se oli kyllä hyvä. Mä vaan luuttasin. Ei hätäri, hei. Arvaa mitä mä tein ensimmäisellä pelikerralla. Joo, kerro. Täysin sama juttu. Loistavaa. Ja Niko, voi vittu Niko oli sillä, että älä nyt saatan! Elikkä sama ryhty kuin äsken. Oikein hyvä. No. Mä näin vaan tullu luuttis, jos tapahtuu, jos mä teen näin sulle? No, Jamille toinen tikaari. Ai perkele! No se vastas kysymykseen. Kiitoksia. Tämä demonstraatio oli hyvin opettavainen meikäläiselle. Vähän on persekipi. Ja koskaan lyöty viittu staffilla Anuuksen. Kerta se on ensimmäinen. Ai, kieltämättä. Ei rihe, miksi sä kävelet vaan? Miten mä pistän itteni juoksemaan? Hetkinen! Mikä vittu sä mä oon? Mitä sä teit? Jumalauta, mä oot trumpaa täällä näin. Do you honestly think you're fucking funny? Seriously. En kumpeet! Ai saa. Reinventori tuntuisin tavaraa. Ai. Tähän mulle tänne, kun mäkin oon enkumperissa. Kuostaa sun ongelmalta. Ja siellä on se kirja. Joo. Joo, mä odottelen. Mä vaan katon sitä, en mä tee sille mitään. Mä odottelen vuorooni, ei mitään hätä. Mä olen sille, hetki, eihän toi oo rihe. No pois, mä voin viistomilasta kattoo. Rihe vaihtaa olomuotoa. Rihe rakenne muuttunut. En mä toki tiedä ikinä, että mikä se on, että onko se niinku wisdom checki vai onko se intelligence checki vai mikä se on. 15 arkana. Jumalauta, nyt on paha. Yksi, vittu. Critical fail. Tästähän se alkaa! Ja jostain jalkaa. Okei, no mä kokeilen uudelleen. Katsotaan. 25. Oh wow. Sehän meni hyvin. No. These are names, a list, but of what? Joo. Ai niin, leveli. Saanko kaikki muut levelit paitsi Niko? Jep. Eikö? Hän ei ole divinity, okei. Memes. These are the names of memes. No, eipä ollut kyllä ihmeellinen leveli, voin sanoa. No, ei sulla onkaan. Mä en päässyt tekemään mitään leveliä, mä luin kirjaa täällä. Mä sain bonus actionin, cunning action dash. Ja sitten disengage. Oh, nice. Mä muistan joskus, kun Niko heitti mua potionilla, mä kuoli. Mitä ihmettä? Joo, siis mä olin downissa, se yritti heittää potionilla mut ylös, se osukin vahingossa muun potionilla, niin mä kuoli. Mielenkiintoista. Joo, niin voi käydä. Wow. Oli vaan silleen, että ai saatana. Huppist. Joo, kun siis tässä voi hiilata toisen silleen, että sä heität healing potionin ihan toisen viereen, niinku ajan viereen. Mut jos sä heität vahingossa toista kohti, niin se ottaa damakeen siitä. Ihana logiikka. Täydellistä. No, mä otan vähän lepii tässä. Mä vois kokeile hakea sen alas sieltä. Hieno tehtävä. Kodin! Ampuu ilmasta vit. Täydellinen. Ahaa! Vaikka mä nyt nähdä istuvan suden. Ihana. Kato nyt. Se on kohtelijan näköinen. Kädet ristissä ja kaikkia. Oi, beautiful. Onko me istunut tohon viereen? Joo. Ai, ihanaa. Onks toi sisä siisti? Ei. Ai, paska sun jalalle. Oi, perhana. Through knowledge comes determined subscription as in a language unknown to you. Joku vaikka rihe. Mikä arkku? Tuu tänne meidän luokse. Sarkofagus! Tämä näin. What
death lies before a lot of effort to hide one sarcophagus. Miksi minä olen se, joka koskee hautoja? Sieltä tulee sulle veli. Liittyy sitä jotenkin mun nekrofiliaa? Joo. Joo, vähän. Okei, okay, no, hyväksyn selityksen. Jaksaks olla matas? Työnnä nyt saatan. Mulla on 8 strengthia, antakaa armoa. Vittu lapsikin työntää, tää on helpommin kuin sinne. Oh, wow, toi mulla on ihan sun. Toi vittu, mitä mä nyt tein. Tonni seteli saatu. So he has okay. Spoken, and so thou standest before me. Sinä kuulet mun uusi veli vai? Right, as ja. Always. Hienot korot. Ole hyvä. Curious way to awaken. Hei, now, rakas veli, sun nenä on vähän huonon näköinen. Onks sä kattonut tästä peilistä? Se on ollut liian kauan toi kivi naamallani. Aivan, se on vääntänyt sen nenän vino. Niin. Spooky, scary skeleton. I am not the same as those. Ärsyttää vaan, kun ne muutsit on saatana ääninäyttelijä kesken kaiken mitä. Aas, kun ne sillä teki. Wilt thou answer my question? Oliko se alkuperäinen ääninäyttelijä paremmin? No, oli se mun mielestä paljon mukavempi kuunnella. Ask again, what is the worth of a single mortal life? Kyssäri, voinko mä muuttua epäkuolleeksi tämän pelin aikana? Ai niin, ei ainakaan tässä early accessissa. Okei, okay, sit mitä? Ehkä myöhemmin. Tai kuin mitä? Joo. A different equation. Haluaisin tehdä sen, että pystyn tekemään sen tulevaisuudessa, mutta sitä päivää odotellessa. Haluan olla epäkuollut. Aina. Epäkuollut tiefling, se on se, mitä haluan tehdä. We will see each other again at the proper time and place. I like this guy. Oho, hetkinen. Kuka painoi spacea? Minä painoin vahingossa. Hetken aikaa ajattelin, että se oli minä. Ihan sama mitä... ihan sama mitä tässä perisellä niin oleva sanoo rihei. Sillä pääsee pitkälle. Oh. Mä pystyn pickpockettaan rihei. Älä tee sitä. Mä voin pickpockettaa sun. Pickpocket-rinki. Oh shit. Uh-oh. They coming. There's a fucking fat bear on the door. No niin. Una? Vittu, Emma kattoo vittu toiseen suuntaan ja väistää. Matrixilta. Musta tuntuu, että mun hahmolla on näkövamma. Liian punaiset silmät. No, vaikuttaa jo näköhös. Ei oo räpäyttänyt silmiä 3 vuoteen. Aina yhtä vihanen ollut jotka päivä. Kyllä. Coming! Bad key! Houston, we have a problem. Houston! Noni! Menetimme hänet! Voi yeah. Ei! Voi vittu! Sinne se nyt meni, se avaruus. Ai, Timi, auta nää mätkiä meikäläistä. Ne kuusaa heikkoa tieflingiä. Ai. Vittu, no mä... No kun sä et lennä! Laimeempi skilli kuin mä luulinko. Oh well. Ai ii. Appu tommonen. Please stop. Onks se
Niko mennyt. Ilma pihalle. Teikäppäs.